hei kaikki! Tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajattelin kuvaa nyt tämmösen My Weekendin pitkästä aikaa. Tulee olemaan aika paljon juttuja. No ekaksi tänään mulla on koulu 3. Sitten mulla on divarteli, mä menen mummalle yöksi. Huomenna mulla on pingiskisat. Ja siis nyt on perjantai. Ja huomenna mulla on pingiskisat. Sitten mun kaveri synttärit, niin mä en sinne vielä yöksi. Ja sit sunnuntai mä lähden mun isomummille. Ja nyt menen. Tänään mun kauheat silmänaluset. Niinku, tai ne enää niin hyvin tässä. Tai niin pahasti aika mustat silmäaluset eiliseltä. Kun mä jaksan pestä niitä pois. Niin, joo. Ja mä siis menen yökkerta kouluun. Koska meillä on semmoinen päivä, että mennään yökkerellä kouluun, jos haluaa. No siis on nyt menossa kouluun. Ja joo, täällä ei edes oo kylmä, vaikka täällä olisi satanut. Niin, joo, vähän koulun jälkeen. Eli mun koulu loppui äsken. Joo. Mä siis menen kotiin ja mua haetaan mummalle 3:30 tai 4. Ja sitten mennään divarpeliin ja sitten sen jälkeen mä itse pelasin. Ja sitten sen jälkeen niin leväs. Ja mä näytän kotona, että mulla on pakkaan skincare ja make-up jutut. Niistä mä näytän mitä mulla kuuluu niihin. Koska mä meikkaan samalla. Ekaksi tämmönen suti. Sitten tämmönen huulikynä. Tai huutekhöyskynä. Tämmönen lip balm, lip gloss. Kulmageeli. Puuterhi. Sitten sivellin. Huulipuna. Maybellinin Essensen Lipsarit. Tämmönen puuterhimainen niinku highlighter. Poskipuna. Sitten hajuvesi Solta Janeiro 40. 2 meikkivoide. Tai siis no, joo, 2 meikkivoidetta. Tämmöset. Ja joo, no ihan köyhät vitsi vielä. Täällä on kaikki mitä mukaan. Lipsien taivutin. Huulikiilto. Nyksin ja L'Orealin lipsarit. Nyt joo, mä lähden ihan just. Isoin taipeleissä. Mä hävisin jo kantelin 3-1 tai 3-2. Mä en muista. Sinkä mä 1 ja sitten kantelin mä voitin 3-2. Mä olin vielä 2-0 ja nyt jos pelaa Sofia Nauriin. Ja se kai siis 3-1. Tässä on Sohvi. Ja mun serkku Effi tulee kattoo tätä huomenna meidän pelejä, minä ja Sohvi ollaan senkaan. Ja tässä on Onerva. Joo, me voitettiin. Eiku siis me hävittiin, oliko se 6-3? Joo, 6-4. 6-3, kun kaikki voitti yhden. Joo. Siis mä nukkuu. Tässä on leivärikko. Joo, mulla on pieni hikko, mut mä menen kun nähdään huomenna. Mähän nyt sinne luin sitten, eli mä käydään hakemaan sillä lahjeesta. Siis tullaan kaupasta, tässä on lumi. Joo, ei tarvitse katsoa mitä meillä on. Ja nautasikaa. Ja tuolla 4 makaroni. Ja mä joo, ja siis mä lähdin ihan visin pitkän listan mun äitille, että mitä pakata, kun me lähdetään isomummille. Niin. Joo, flex, rahaa. Me siis siivetään tää huone, mutta 4 Lumi sanoi, että mun ei tarvii auttaa, koska ne on siivonnut tän niin monta kertaa, että ne osataan kahdestaan. Niin mä katon heppoja. Ja mä siis voitin tän eilen, koska mä yllätyin, koska silleen, kun se sanoi, että Jemina, eikä Lumi on 3, niin mä olisin, Jemina on 2, ja mä olisin, mä en voi voittaa, koska et mä olisin ollut 2 tai 3, mutta sit mä voitin. No niin hieno. Mielestäni toi pinkki on hieno. Miksi siellä on joku vitsi lappu takana? Moi, täällä on Lumi ja Nelli. Meillä tarjoaa just pienen herkkuja. Me vähän laitetaan Lumi herkkuja. Ja me Lumi syötään apura ja Nelli. Ja vähän tossa. Ja nyt Lumi ottaa suklaana mullekin. Täällä on 1 tällainen punainen suklaa. Niin, joo, sitten me jatketaan. Se on suuri. Eli me siis käytiin isommille. Mä alan katsoa kylmää vielä. En ole nähnyt hän. Nyt on.
nyt mä näytän mitä mulla on. No kaupasta 2 rimpoppia. Tämmönen cheesecake. Tämä sikka. Siellä miksi virtää kuulaa. Vähän tämmöset tossut. Hammassahria, tahna, skincare ja meikkijutut ja meikkipanta. Pehmo. Sitten niinku vaatteita, yökkäreitä ja housuja. Mä en keksi ottaa kaikki nyt niin paljon. Kuulokkeet, lompakko, geeliä, hiusharjat ja tämmönen slickback-harja ja tämmönen harja. 2 umpulaa ja on mun kädestä vielä 1. Tämmöset villaskat. Gepardisesta tämmönen ruusake, kun mä olin siis siellä niin simppeli. Mä tulin sit suoraan. Tässä on ovi. Sitten sun takit. Täällä on pieni väkästila. Sitten tuolta mennään ylös. Tässä on siis ovi. Joo, niin sieltä pääsee ylös. Mä nukun siellä yleensä. Nyt tässä on mennään sisälle. Näissä olohuone, tässä meidän kamat. Täällä on pieni telkkari, täällä on iso telkkari. Vessa. Sitten sauna. Sitten näin, joo. Sitten sitten täällä on makuuhuone. Kiitos kun katsoit ja nähdään ensi videossa. Moikka!